Get ready with me, Saga. Mä oon siis tällä hetkellä vähän ehkä ihastunut. TikTokiin kommentti, että niinku flirttailu jonkun äijälle, kun se on pitänyt käsi kädessä. Mut se pointti oli se, että me pelattiin sitä rasipokkoa ja meiltähän ei ollut siis alusvaatteita. Mä oon vähän ujona täällä. Yksi parvekkeella. Uno.fi. Niin, totta kai eihän me mitään nyt niinku piilotella. Mä ajattelin, että pelkkä ääni. Ei. No niin. Okei, moi guys! Siis me ollaan lähdössä Uber Eatsin lanseeraustapahtumaan. Ja me ajateltiin nyt ottaa teidät mukaan meidän kanssa tähän laittautumaan. Täällä on täältä tubesta teillekin tuttu Saga mun kanssa. Missä sä oot? Siis herranjumala. Mä oon yhtä vaalea kuin tää paita. Kuvasitko ton puhelun? Joo. Mut en mä sitä tähän laita. Niin muuten, siis se oli hyvä, kun mehän kuvattiin siis Moonan kanssa siihen testi. Sitten mä puhuin siinä niinku tosta tyypistä. Joo. Ja sitten sitten se Apua. mut siis kun eihän se mene mihinkään, tiiäks silleen, että Niin. kukaan ei kuule sitä. Joo. Sitten kun mä kerroin silleen, että me kuvattiin tollasta tai niinku näin, niin sit se oli vaan se, mistä te puhuitte? Mä vaan, Sanoiko se? no ei tietenkään sanonut. Herranjumala. Enhän mä nyt voi sanoa mitään tommosta. Sitä mä vähän mietin. Get ready with me ja Saga Uber Eats. Tulikohan toi tuon videolle? Mitä kävi? Oh. No se meni takas. No se meni takas. Pitäis nää sit kertoa, jos on tehnyt. Joo. Have I ever... Puhuminen ei olekaan mun juttu. Vastataan never have I ever kysymyksiin. Mehän ollaan siis jo melkein meikattu. Ei se Pari mitään. kyssäreä kerätään. Never have I ever stalkannut jonkun eksän profiilia tuntikausia. Mä vähän tein just yhden yön Sä muuten kyllä teit tuota. Selitinkö mä sulle sitä? Lähetinkö mä sulle sitä kuvaa siitä? Oikeasti se oli niin kaunis. Koska mä oon siis tällä hetkellä vähän ehkä ihastunut. Mut mä päätin just, että tästä tuli tällainen date edition. Me ollaan niin kovin Me ollaan deittailijoita. niin kovia deittailijoita, että totta kai me voidaan tehdä deittiguena, että ottakaa vaan kaikki vinkit taas. Ottakaa. Silleen, että tehkää ihan päinvastoin, mitä me sanotaan. Never have I ever ajatellut, että mä voin niinku fiksata tän. Joo, toi on paha. Musta tuntuu, että niinku, en haluaisi heittää sua nyt bussin alle. Mut musta tuntuu silleen, että siis sähän oot tosi sellainen, tai silleen, mä rakastan sitä, että kun mähän on sellainen, että mä en niinku välttämättä uskalla sanoa silleen suoraan ihmisille. Että silleen, jos joku vaikka käyttäytyy ihan päin okei, anteeksi tämä kielenkäyttö. Mut tietysti silleen, mä saatan katsoa sen tiiäksä, silleen sormien läpi, koska mä en niinku uskalla sanoa siitä. Ja sitten mä rakastan sitä, että niinku Saga on taas sellainen, että sit se niinku sanoo munkin puolesta silleen niinku suoraan, että niinku noin ei käyttäydytä. Mut sit mitä miehiin tulee, niin välillä sä oot kyllä katsonut niin paskaa käytöstä, tiiätsä, niinku miehiltä. Se olisi mä laittaa tuota sun selkäspreitä. Tätä tai tätä. Vaikka molempia. Mulla ei tällä hetkellä oo ollenkaan. Oikeesti. Mulla on jotenkin sikapaksu tästä meikistä, musta tuntuu. Musta se näyttää hyvältä. Toivotaan, että se näyttää. Ultra fixing. Fixing. Mitä se meinaa? Mikä tää mun iho oli ihan tänne? Mä oon periaatteessa valmis nyt. Never have I ever flirttailut saadakseni jotain. No. Ihan sanattomasti meni. Mut rehellisesti ei edes hirveesti. Tai silleen musta tuntuu, että niinku. Kyllä nyt perus jossain baaritiskillä vähän hymyily. Mut mä en tiedä mistä mun tulee siis sehän on se, että me ei edes hymyillä. Ei niinku vaan me siis tapellaan. Niin ja siis silleen, mä muistan, että Moona on joskus kertonut mulle, että mä oon tehnyt Kallessa siis silleen, että niinku nyt jos tää henkilö, kuka on nyt niinku tää uhri, niin kuulee tän, niin mä oon silleen tosi pahoillani.
Mut siis mä en tiedä missä se drunk confidence tulee, mut mä oon mennyt siihen tiskille, siinä on ollut joku äijän käppänä. Joo. Mä oon mennyt siihen, sanonut, että no mitäs tilataan. Se on silleen, että ei niinku mitään. Ei mitään. Mä tilaan sieltä 3 juotavaa. Ne tulee siihen. 1 Moonalle, otan 1 itselleni, annan 1 sille äijälle. Sanon, että joo mä tilasin sullekin. Sitten kun tulee maksun paikka, niin sit mä olen, niin siis sä maksat. Vaikka se oli sanonut, että ei. Vaikka se sanoi, että ei. Enhän mä niinku selvinpäin, niin mä en uskalla edes puhua äijille. Niin miten mä sit yhtäkkiä humalas niinku on tolleen. Musta tuntuu, että se on kyllä yksi sellainen niinku, mitä porukka ei silleen, tai käsittää ehkä väärin, tai olettaa, koska mehän ei olla niinku yhtään semmosia, että me juostais tuolla niinku miesten perässä. Ja Ei siis, kyllä. mulla tuli itse asiassa yhteen mun TikTokkiin kommentti, että sanotaan, että sä oot niinku flirttailu jonkun äijälle, kun sä oot pitänyt käsi kädessä. En usko. Mä en usko. Niin, mutta sit toikin on ehkä vähän Tai siis silleen... sä oot varmaan voinut puhua jollekin, mutta sä tuskin oot flirttaillut. Niin, ja siis kun mä tiedän ihan täysin, ja säkin tiedät, mistä tää juttu niinku on. Eiku, ai niin, aivan, no joo. Siis mähän melkein kävin kiinni siihen silleen niinku... Niin siis me meinattiin hakata se eikä flirttailla sillä. Joo. Joo. Ja siis tääkin on hauska tarina. Nyt toivotaan, että sen tyttöystävä ei kuuntele tätä. Mutta siis se miten... Muistatko sen meidän... Siis Muistan. tarinan. Meillä olisi kyllä niin paljon kaikkia tarinoita, mitä voitais kertoa noista. No kerro se. Se on ihan hauska. Mä viitin, jos sen tyttöystävä. Sitten se suuttu pelkästään, että sitä päin katto. Niin. Mut kun kun ei niinku... Siis mä en halua, että tää video nyt tässä osaa sen mulla että ei me ei ikinä, mut silleen me oltais oikeesti viimeiset ihmiset, ketkä lähtis kisuttelemaan jotain varattuja. Silleen niinku... Tai mä en niinku ymmärrä sitä, että miten... Siis miten tää näyttää tältä tää meikki? Mitä? Kato tänne. Jotenkin ihan tällainen niinku... kakku. Kato tänne. Eikä näytä. Vähän setting-sprayta, niin se on hyvä. Mut niin siis se, että... Niin ja siis en mä nyt sano, että ei me ikinä flirttailla kellekään tai että me ei ikinä niin kuin... Toi kuulosti pahalta myös, että mä sanoin, että me aina tapellaan, joten ei me tuolla myöskään räyhätä. Vai räyhätääkö? Niin. No mennään seuraavaan. Puhun nyt pahaa jostain ja jäänyt melkein kiinni. Ei tuu mieleen. Varmasti on, mutta ei tuu mieleen. Varmasti on minun jäänyt kiinni. Ei, mut siis yksi mun kaveri kertoi just eilen semmosen jutun, että joku sen kaveri oli tullut sanoa silleen, että hei, että niinku hän erosi just sen poikaystävästä. Niin. Niinku, että ne oli ollut 3 ihmistä, yksi oli tullut siihen ja sanonut, että joo, että mä just erosin mun poikaystävästä. Sitten ne oli luullut, että se joka sanoi sen oli lähtenyt pois. Ja sitten ne on ruvennut siinä porukassa niinku puhua siitä, että ei vittu, että vittu se on kyllä niinku hyvän näköinen äijä, että mehän ollaan tässä nyt kaikki sit sinkkuja. Ja se, joka oli just eronnut siitä, olikin seissyt siinä takana ja kuullut sen koko keskustelun. Niin tiedätkö, mitä tollasta ei tule mieleen, että olisi käynyt. Mut kun meilläkin on jotenkin niin sellainen, no ensiksikään meistä kukaan ei seurustele. Ja sit koska musta tuntuu, että niinku meidän porukas on niin sellainen vahva bro code, että jos joku edes kattoo jotain päin, niin se on automaattisesti niinku sen. Tai tiedätkö silleen, meillä on muutenkin ihan eri type. Meillä kahdella. Paitsi lukuun ottamatta sitä yhtä. Ketä? No meillähän on ollut se yksi semmonen. Ai niin, no. Mä oon ollut kerran Saavan kanssa semmosesta... Siis eikö sä ollut joku opiskelija-asunto, missä me oltiin silloin? On, koska me ollaan oltu siinä samassa talossa useastikin. Oikeesti? Ollaan. Me ollaan ainakin 2 kertaa lähty sieltä. Niin siis se on yksi sellainen... Niin siis eri kämpistä, eri Niin. ihmisten luota, mutta siitä samasta oliko se talosta. silloin kerran, kun oli se muista se ranskalainen meidän kanssa? Joo. Me ollaan niin lähdetty useasti siitä samasta talosta, koska se on joku opiskelija-asunto. Tai sitten ne on jotain Huasin. No just, ne on jotain Huasin opiskelija-asuntoja. Niin siellä siis... Ja eikö me juotu siis champagnea siellä opiskelija-asunnossa? Ja se äijä oli siis jättänyt sen
asunnon oven auki, sille ehkä just joskus. Milloinkohan se on ollut? No musta tuntuu, että se on ollut jotain. Varmaan jotain näitä aikoja. Niin, näitä aikoja, mutta Niin. silleen yöllä on kumminkin niinku kylmä. Joo. Niin me kun mennään sinne, niin se on ihan jäässä se kämppä, tai siis sille ihan sika kylmä, mutta se skumppa on ihan niinku kylmä myös, koska se on ollut siellä. Se oli ollut niinku vaan lattia tyyli skumppapulla tai jotain. Ja sit mä olin vaan silleen... Ja siis mun mielestä se oli joku sen champagnepullo, mikä se oli saanut jostain, se oli niinku joku tärkeä. niinku tyyli jostain esityksestä. esityksestä Niin, jostain. tai jostain ensi-illasta tai jostain. Ensin sit me ollaan vaan silleen, no niin, nyt me juodaan tää skumppa. Joo. Vai oliko se jopa champagnea? Eikö mun mielestä se oli champagnea? Ai kauheeta. Ja sit me alettiin pelaa räsykokkaa. Räsykokkaa. Ja sit se oli silleen vielä, että se oli ihan sikapaha, kun me oltiin oltu just jossain, mistäkään me oltiin oltu? Eikö me oltu siellä? Mä en muista yhtään. Mä muistan, että me oltiin, siis mä itse asiassa muistan tän jotenkin tän jutun. Me oltiin oltu siellä studiolla jatkoilla, eikö oltu? Niin oltiinkin. Vai oliko se sama? Ei se ollut välttämättä se sama. Ootko varma? En. Koska musta tuntuu, että tää juttu on mennyt silleen, kun nyt kun mä muistan sen, nopeasti. ei, mutta kun mä muistan, että mikä asu mulla oli, mä muistan, että mulla oli se punainen Se on se mekko. punainen mekko, Ja- mitä mulla oli päällä. Me oltiin oltu jossain eri paikoissa salaa, koska ei mulla ollut mitään juhlamekkoa päällä. No mä muistan, joo siis koska mä muistan sen, että me oltiin oltu sinä iltana siis teatterissa. Me. Ainakin minä, Moona ja Saara. Niin me oltiin oltu eri paikoissa. Niin minä, Moona ja Saara oltiin oltu teatterissa. Ja sitten me mentiin sieltä sinne meidän kantapaikkaa, Kallioon. Mä koitan etsiä. Ja sit sinne tuli, muistat sä se sun eksä? Ai niin. Niin olikin. Mutta oliks mä sit nähnyt sen jossain? Nyt mä muistan miten se meni. No. Me oltiin tuolla Animalissa. Animali, mä sanon sen aina väärin, mä en tiedä oikeasti mitä sanotaan. Mm-hmm. Ja mä olin nähnyt sen siellä. Tyyli sanonut sille, mutta hänen uskolliseen tyyliinsähän se sitten ilmaantui. Paikalle. Ja siis muistatko, kun siellä tuli tyyli jotenkin tyttöjen Niin kanssa tuli. sinne? Niin tuli. Onko se tää, kun me oltiin silloin myös, tää on nyt vähän raju kuva, mutta mulla ei oo sit siis mitään kuvaa, kun me käytiin tällä vuonna. Toi oli sit taas se eri kerta. Toi oli se eri kerta, kun me oltiin siellä. Mutta onko se tätä aikaa edes? Siis se on just about vuosi sitten. Siis tää on vitun läppävideo. Mut se pointti oli se, että me pelattiin sitä räsypokkoa ja meiltähän ei ollut siis alusvaatteita. Ei kun siis se... Niin ja siis se pointti oli se just, että tiiäks kun... Mä tilaan tän ihan just. Niin siis se just, että kun ei ollut tai siis kun mulla ei ollut mitään muuta kuin se mekko. Ja sit se äijä ottaa sieltä silleen villasukka, normisukka. Sitten mä oon vähän silleen niinku, että niinku, mulla loppui jo vaatteet kesken. Yhden jälkeen oli kaikki. Niin, mulla oli se yksi. Miten me sit lähdettiin pois sieltä, muistat sä? Eikö me nukahettu Ei kun me nukahettiin. Tolleen nättiin sanottuna. Me nukahettiin ja sitten me jossain vaiheessa... Sitten lähdettiin silleen, ettei se huomannut. Joo. Siis meillä on ollut kyllä sellaisia jatkoja joskus, että nyt me ollaan ihan rauhoituttu. Niin ollaan ja me ei enää tehdä tollasia jatkoja. Jep. Viimeksi kun me käytiin siis ennen vappua ulkona Hei, me meidän pitää oltiin kertoa, silleen- missä me käytiin. strippiklubille, koska me ette ole ikinä käynyt strippiklubilla, joten me lähdettiin 4 hengen porukalla strippiklubille. Ja sitten me oltiin siellä se oli ehkä vähän jopa boring. Mä tykkäsin. No, joo. Yllätys. Ihan se on. Sitten me lähdettiin sieltä ja oltiin silleen, että mennään mullon jatkoille, että täällä on niinku paljon viiniä. Niin kun me tultiin sisään, niin kaikki otti vaatteet pois ja meni nukkumaan. Niin, siis mä en edes tiedä, miten toi tapahtui. Mulla on siis video siitä pätkästä, kun sä sanoit, että mitä tää... Mä olin siinä videossa silleen. Leetta! No? Siis mä en aio harrastaa seksiä. Ei! En. Mut siis, yleensä kun me ollaan tultu jatkoille, Really me ollaan bad tultu idea. This is juomaan. a Mikä on really nyt tapahtunut, että mentiin näin. Hei, nyt vittu, hei.
Pikku tsemppi nyt, ihan oikeesti. Siis Mä en harrasta seksiä, sit mä you do you, mut niinku, mitä me tehdään? Hei, onko sulla huulikynää jotain? Saat, mulla on tää nysä. Mitäs? Käy hakee joku uusi. Niin, no kun mäkin muistan sen, että mä oon ollut ensimmäinen varmaan, joka on ollut silleen, että nyt mennään nukkumaan. Et niinku vaatteet pois päältä. Vai? Niin, siis silleen, mä en tajua, koska kyllä me ollaan oltu siinä kohtaa aika humalas, koska me ostettiin ne viinilasit sieltä Brewsteristä. Mä en muistanut tota. Niin ostettiinkin. Sen takia mulla oli vitusti niitä viinilaseja täällä. Niin, mietin, että mehän kenen ei vitun ikinä viinilasit. juotu niitä, vaan se yksiöinen aamupalaksi. Ei siis, näet sä sen TikTokin, minkä mä lähetin sulle tänään? En. Katoppa. Siis tää on niin just oikeesti me. Joo. Oikeesti. Niin ettei me laitettu niitä jääkaappiin just silleen sitten huomenna. Ne ois laitettu, jos niin. se yksi ei ois juonut niitä. Mut mitä sitä hyvää viiniä hukkaa heittämään? Ei, mut siis... Are we ready? Ollaanko me niinku jotenkin sellainen niinku aikuistuttu? No älä nyt, katsotaan jos KK voittaa tänään, niin katsotaan mitä Mut tänään me kerrottiin, että vois mennä johonkin. Ai niinku ulos. Niinpä sisälle. 2 minuuttia. Noniin. Perfect. Mä otan ton passin mukaan, mut sit mä otan tiiäks ton... sen, mä jätän sen siihen, kyllä, eikö siellä ole narikka? Mä varmistan. Okei, nyt mennään nyt tapahtumaan. Oo mitään terassia, mistä näkis. Ei varmaan ole sen Älä, ei tuu varmaan mistään. Hei, soittaako hän nyt? Moi! I'm there soon. Just half a minute. Okei. Saanko? No. Mä oon vähän ujona täällä. Siis Matti on ihan äminäni, koska täällä on niin paljon kaikkea. Mä vähän laitin tänne ja haluatko mä kaadan sulle? Voit sä kaataa mullekin? Oi, no. Toinen tulee tälleen. Hei Ville, hello! MP, tää PR-tapahtuma. Tää saa ihan ok arvostelun. Ei vaan, mun mielestä oli tosi hyvä. Meidän pitää mennä vielä ottaa foto. Okei, mehän viihdettiin pitkään tuolla. Yllättävän pitkään. Me siis myöhästyttiin tuolta KK pelin aloituksesta. Niin, no, tokaan erään keretään. Mennään sinne, mut siis täällä on aika siis kaljon näköinen keli. Täällä on aika terassin näköinen keli. Mut joo, nyt me ollaan Uberissa matkalla kotiin, koska me ollaan kotona. Sanoa joku Uber X:n. Niin. Siis oli aivan ihana tapahtuma oikeesti. Mä kuvasin TikTokia teille paremman videon siitä, eli jos haluatte nähdä, että mitä kaikkea me tuolla tehtiin. Musta tuntuu, että mulla on tänään jotenkin ollut sellainen, että mä en osaa kuvata mitään. Joo, ja mä en osaa puhua. Siis mähän puhun ihan mitä jossakin sattuu. No niin, me vihdoin päästiin tänne. Vittu, jos tää KK ei oikeesti voita, niin mulla menee ihan maku tähän. Siis, ollaanko me nyt ihan turhaa nää paidat täällä? Siis oikeesti, me ollaan täällä nää paidat täällä. Itse sen herran jumala voi ottaa uutta. Noniin. Sakset pois. No saksissa on Mut niissähän on jotain eikö syötävää. yleensä niissä on aika paljon. Pää poikki. Pää poikki. Sitten on vähän aggressiivista. Okei, pää irti. No, vielä aggressiivisempi. No, miten sit pitäisi sanoa hienosti? Tämä osa irti. Ei voi sanoa hienosti tuota. Pää petiin. Pää petiin. Okei, tää. Sano mitä vaan. Ja sitten tässä tää pyrstö on se syötävä osa. Totta kai. Siis ei tuolla pelaajista ole sen verran. Haluatko paperia? Ai vai tapaatko? Se on se iso osa tuota. Vähän Mä oon uhkanut ampua Vähäsen. polvilusiot sisään. yksi tippa. Noin. Ei sitä niin. Haluat säkin? Joo, ja yksi. Silloin sä haluat olla yksin. Silloin mä haluan, mutta sit mä huomasin, että mulla on niin röyhkeä toi ADHD, että mä en pysty. Mä aloin katsoa, että nyt on tunti mennyt. Vittu oli vartti mennyt.
Mä olin silleen, ei kun mä lähden kyllä nyt täältä, että mä en saa tää aikaa mennä. Mä niinku ravasin varmaan 10 kertaa. Eikö se ole vaikea rentoutua? Oh ihan helvetti. Joo. Mikä toi on? Siellä on tommosia... Toi ei oo lasi, Haluatko toi on mieluummin kulho. mukista? Ei ole enempää. Ihan Se laseikin. Vittu tää voi olla vähän räf. No on toi vähän. Toi on vähän räyräy. Mä otan mega pints of wine. Kaada tuoppiin sitä punktua. Johnny Deppihän veti aina tällä. Ollaanko mä tän? Joo. Ei, Se on sun pullo. Voit sä vetää mustaan silmät itsellesi? Sitten me vedetään tää lavasta. Viktor Jokinen löi naista. Victor, sano koko nimi. Hirveä se vappukrapula. Meitä 3. Katso kuva. Yksi parvekkeella. 1.fi. Eikö mitään ole nätit näkymät? On oikeesti ihan helvetti. Oikeesti, siis mua Ja sit pelottaa. täällä on oikeesti. Chori. Ei. Ei kun mä juon tän ite kaikki, menkää te kotiin. Kiitos kun katsoitte videon. Ihan vittu tykkäätte ja kommentoitte sen verran kauan olen tätä selitoitu. Parempi jos seurata myös.